Morjes! Otetaan tilannepäivitystä tähän markkinanäkymään. Maaliskuun alkuviikkojen erittäin voimakkaan osakeindeksien laskun jälkeen osakemarkkinat sai viime viikolla vähän kovaa maata jalkojensa alle Yhdysvaltojen ilmoitettua erittäin merkittävästä 2000 miljardin dollarin elvytyspaketista. Ja näiden elvytysoptimismin tukemana osakeindeksit toipuki sitten viime viikolla aika merkittävästi. Tällä viikolla tilanne on muuttunut uudestaan varovaisempaan suuntaan, kun tämä koronavirus etenee voimakkaalla tahdilla tuolla Yhdysvalloissa, ja samalla toiveet tästä elvytyksestä on pikkuhiljaa jo tasaantuneet. Mikä on kuitenkin osakemarkkinoiden kannalta positiivista, on se, että tuo aivan mieletön päivittäinen vaihtelu on hieman tasaantunut, ja kurssiliikkeet on jääneet maltillisemmaksi kuin vielä tuolla maaliskuun alkupuolella. Ja tämähän on tämmöinen perinteinen merkki siitä, että markkinat on ruvennut jo pikkuhiljaa rauhoittumaan. Onko osakemarkkinoilla tullut vielä pohja vastaan vai ei? Se riippuu hyvin pitkälti siitä, että kuinka vakavaksi tämä koronaviruspandemia sitten lopulta kehittyy. Ja tällä hetkellä tämä virustilanne, varsinkin tuolla Yhdysvalloissa, myös Euroopassa näyttää erittäin huolestuttavalta. Taloustilanne on kehittynyt hyvin eri lailla eri talousalueilla. Eli Yhdysvalloissa tilanne on mennyt huomattavasti heikompaan suuntaan, ja Euroopassa taloustilanne oli muutenkin jo erittäin heikko. Eli tämän alkuvuoden aikana tullaan saamaan todella heikkoja talouslukuja sekä Yhdysvalloista että Euroopasta. Ja tällä viikolla mielenkiintoisin julkaisu oli ehdottomasti tuo Yhdysvaltojen viikoittaiset työttömyyskorvaushakemukset. Ne nousi viime viikolla peräti 6,6 miljoonaan kappaleeseen, ja kun tähän vielä yhdistää sen, että toissa viikolla hakemuksia jätettiin 3,3 miljoonaa kappaletta, niin työttömyyskorvauksia on jätetty viimeisen 2 viikon aikana lähes 10 miljoonaa kappaletta. Ja tämän niin kuin työmarkkinakäänteen dramaattisuutta alleviivaa se, että aikaisempi kaikkien aikojen ennätys näissä viikoittaisissa työttömyyskorvaushakemuksissa oli 695 000 kappaletta vuodelta 1982. Ja jo nyt on selvää, että tuo Yhdysvaltojen työmarkkina on kääntynyt dramaattisesti, ja alkuvuoden aikana työttömyysaste tulee nousemaan todella voimakkaasti tuolta viime kuukauden 50 vuoden pohjatasoltaan, eli 3,5%. Voidaan nähdä 10-15% työttömyysaste tässä alkuvuoden aikana. Tällä tulee olemaan merkittävä vaikutus sitten Yhdysvaltojen talouteen, koska 2/3 PKT:stä on yksityistä kulutusta. Eli kun työttömyys kasvaa, kotitalouksien käytettävissä olevat varat vähenee, ja samalla kulutusmahdollisuudet heikkenee. Ja tämä tulee painaa merkittävästi tuota Yhdysvaltojen PKT:ta, ainakin tämän alkuvuoden ajan. Myös Euroopasta on saatu erittäin heikkoja dataa, ja täälläkin pahin on kuitenkin vasta edessäpäin. Eli tässä Q2 aikana tullaan näkemään Euroopassa PKT:ssa todella voimakasta supistumista, ja tilanne on siis erittäin heikko tällä hetkellä. No, jotain positiivistakin. Täällä taudin alkulähteillä, eli Kiinassa, talous on päässyt yhä selvemmin jaloilleen. Helmikuussa Kiinan talous käytännössä pysähtyi aivan täydellisesti, mutta sen jälkeen talous on pikkuhiljaa ruvennut normalisoitumaan. Eli tehtaita on avattu, liikkumisrajoituksia on purettu, ja tämä on näkynyt siinä, että aktiviteettitasot on pikkuhiljaa ruvenneet normalisoitumaan. Ja tästä saatiinkin jo esimakua näiden maaliskuun ostopäällikköindeksien muodossa. Eli tuon helmikuun pohjakosketuksen jälkeen nämä ostopäällikköindeksit pomppasivat voimalla takaisin kasvua indikoiville tasoille. Ja tämä antaa toivoa sitten Kiinan osalta pikkasen paremmasta talouskehityksestä. No, näiden ostopäällikköindeksien kohdalla on tärkeää huomata, että ne on tämmöisiä peukku ylös, peukku alas -mittareita. Eli niissä verrataan taloustilannetta edeltävän kuukauden tasoon. Ja kun helmikuussa talous oli täysin pysähtynyt,
niin on aivan selvää, että jos tehtaita avataan, matkustusrajoituksia puretaan, niin suuri osa yrityksistä näkee maaliskuun parempana kuin helmikuun. Tämä selitti sitä, minkä takia nämä luottamustasot nousi niin voimakkaasti maaliskuun aikana. Vaikka nämä ostopäällikköindeksit viitoittaa talouskasvun suuntaan, niin tämä ei tarkoita kuitenkaan sitä, että taloustilanne olisi normalisoitunut. Päinvastoin ollaan vielä kaukana normaalista kasvuvauhdista, mutta parempaan päin ollaan Kiinassa menossa. Eli näyttää siltä, että nämä Kiinan erittäin voimakkaat toimet tämän viruksen leviämisen estämiseksi on kantanut hedelmää, ja siellä talous on menossa pikkuhiljaa parempaan suuntaan. Kiinan kannalta ongelmana on kuitenkin se, että nyt kun länsimaat, Eurooppa ja Yhdysvallat tulee aikalla pysähtyyn, niin Kiinan tuotteiden vientikysyntä tulee heikkeneen merkittävästi. Ja tämä rajaa sitten jatkossa Kiinan elpymismahdollisuutta. Eli taloustilanne yleisesti ottaen on edelleen aika heikko, ja tämä tulee heijastumaan tuonne markkinoille vielä pidemmän aikaa tällaisena epävarmuustekijänä. Ja kannattaa varautua jatkossakin siihen, että markkinoilla nähdään reippaita liikkeitä suuntaan tai toiseen, riippuen siitä, mihin suuntaan nämä koronavirusuutisvirta menee. Mutta näyttää kuitenkin siltä, että useamman viikon tullaan vähintäänkin vielä murehtiin tätä koronavirustilannetta. Ja tuo Yhdysvallat on tällä hetkellä se paikka, mitä kannattaa seurata. Miten tämä tauti etenee tuolta New Yorkista ja muista isoista kaupungeista eteenpäin, se ratkaisee jatkossa sitten käytännössä tuon markkinakehityksen. Jäädään seuraan tilannetta. Morjes!